In an energy fire, I glide, electric vibe. Silent streets, no gas, zero emissions. Futuristic vision, from city blocks to highways, on a mission. MG5, electric dreams alive. Zooming through the city, feeling so alive. Battery power beast. Tervehdys taas. Jälleen lähdetään nyt testailemaan, miten toi akun lataaminen onnistuu päivitysten jälkeen. Semmonen pieni muutos tietysti on, että nyt tullaankin latailemaan tuolla Virossa ja Latviassa ja ei ole mitään kokemusta, että minkälaiset siellä on noi latauslaitteet. Sen tosi huomasin jo heti, että heidän pikalaturit on yleensä tehotaankin vaan 50 kW. Tehosi, että saa nyt nähdä sitten, että kuinka paljon se tulee vaikuttaa latauksiin, mutta nyt lähdetään täältä Lahden suunnalta liikkeelle. Ensimmäinen stoppi on tuossa Helsingissä, kun odotetaan lauttaa, niin meinasin ladata siinä mahdollisimman täyteen, niin ei tarvi murehtia heti latauksia ja ajetaan tonne Pärnyyn vielä yöllä. Yöllä ollaan joskus kahden aikaa yöllä siellä ja sitten aamulla jatketaan siitä sitten Riikaa. Katsotaan, miten tästä tää reissu tulee menee. Kun aurinko laskee, matka alkaa. Tallinnasta Riikaan tie vie kauas. Auton ikkunasta näen naisen miehen vaihtuvan. Tie vie ja MG5 kiittää yli Viron ja Latvian raidan sydän. Kaupungin kivikatu ja ihailen Pietarin kirkon tornista näin koko kaupungin. Art Nouveau-rakennukset kertovat tarinoita menneisyyden. Kapeat kujat kätkevät salaisuuksia. Musta peiden talo ja kolmen veljeksen tarinoita. Vapauden monumentti seisoo ylvänä Latvian itsenäisyyden symboli. No niin, eilen selvittiin Baltian reissulta kotiin ja reissua meni kokonaisuutena todella hyvin, että MG oikeasti pääsi ihan oikeuksiin matka-autona, ihan todella mukava auto. Eli 4 aikuista ja matkatavarat niin kulki tosi mukavasti. Mutta latausten suhteen ei ihan hirveätä edistystä tapahtunut, mutta käytännössä se ei aiheuttanut minkäännäköisiä ongelmia reissuun. Ensimmäinen lataus tehtiin Helsingissä. Ajattelin, että on kiva sitten lähteä yön selkään, niin ajaan sinne Pärnytä kohti silleen, että on varmasti akussa tarpeeksi virtaa, niin poikettiin siinä sataman lähellä olevassa S:ssä lataamassa. Ja Suomessa oli silloin aika lämmin keli, eli akusto oli yli 10 astetta varmasti lämpötila, niin sen takia ei sitten se akuston lämmitys ei käynnistynyt. Mutta toisaalta niin laturilla niin mä lähdin varmaan jostain +40% lataamaan, niin se antoi kuitenkin 44-45 kilowattia tunnissa. Eli me pidettiin siinä käytännössä kahvitauko ennen kuin ajettiin laivaan, niin oli sitten ihan hyvin akussa virtaa, kun saavuttiin Tallinnaa. Se oli joskus puolen yön jälkeen, kun ajettiin sitten Tallinnan läpitte ja lähdettiin sitten sinne Pärnyytä kohti. Matkahan sujui tosi hyvin. Ainut pikku kommelus oli, että kaveri oli ratissa ja onnistui valvontakameraa väläyttämään, että saa nähdä, tuleeko sieltä sakkolappu perässä nyt sitten Suomeen. Sitä joudutaan pikkusen jännäämään, mutta eiköhän siellä sakot ole hieman pienempiä kuin mitä täällä Suomessa. No, oltaisiko kahden aikaan yöllä tultu sitten Pärnyyn. Ja silloin yöllä ei enää hirveästi ollut mielenkiintoa miettiä auton latausta, niin ei muuta kuin pehkuihin ja aamulla sitten herätys ja ajattelin, että ennen aamupalaa käyn viemässä auton
lataukseen, että aamupalaa aikana niin auto saa ladata. Ja, siellä tuli käytettyä semmoista Enefit Volt-ketjua, että siihen heidän appi asentui ja heidän latauslaitteita on aika hyvin ympäri Viroa. Ongelma siellä Pärnössä vaan nyt oli se, että siinä keskustassa heti ei oikeastaan ollut kuin yksi ainut mittari, mikä näytti olevan koko ajan varattu. Et mä joudun aamulla tekemään sitten semmoisen, että mä ajoin 1,5 kilometrin päähän hotellin pihaan pieneksi hetkeksi lataamaan. Ja sitten mä katsoin, että hei, nyt siellä on vapaana se toinen mittari ja nopeasti vaihdoin sitten sinne. Kukaan ei ehtinyt välissä siinä lataamaan, niin auto lataantui ihan kivasti sitten vähän pidemmän aamupalan aikana. Ulkona oli silloin joku 4 astetta lämmintä ja koska suoraan ajoin siitä hotellit lataukseen, niin akulämmityksellä ei ollut mitään merkitystä. Ja sinne 4-asteeseen akkuun niin se otti suunnilleen 20 kilowattia alkuun, eli aika nihkeästi homma toimi. Mut kyllä se sitten nopeutui siihen yli 30 ja ei se lataus ihan kauhean kauan mennyt, että millään tapaa ei niin kuin vaikeuttanut sitä reissua. No siitä olisi ihan heittäen ajanut kyllä perille sitten sinne Riikaan asti, mutta halusin nyt sitten kokeilla myöskin Latvian puolella ladata, eli siellä on semmoinen operaattori kuin E-Mobi. Ja E-Mobi oli ihan helppokäyttöinen, ainut että sinne piti ensin ladata saldoa ja sen jälkeen pystyi vasta niin kuin lataamaan. Ja jossain pikkukylässä pysäytettiin ja kokeiltiin ladata ja semmoista 3-5 kilowattia se silloin siinä päiväsaikaan niin latas. Ei me hirveän kauan sitten edes kokeiltu, koska ei ollut tarvetta ladata. Ja se oli ihan hyvä idea, että hotellille otti ton semmoisen hotellin, missä on latausmahdollisuus, niin se helpotti todella paljon elämää, kun hotellit sai aina lähteä täydellä akulla liikkeelle. Et käytiin siinä noin vajaan 100 kilometrin säteellä seuraavana päivänä sitten ajelemassa, niin ei ollut mitään tarvetta latailla. Eli käytännössä niin kuin se Latvian olisi pystynyt hoitamaan ihan ilman mitään latausoperaattoreita sen hotellin ansiosta. Ja keli suosi, melkein 15 astetta oli siellä parhaimmillaan ja auto rangekin hyppäsi jo 280 kilometriä. Kulutus näytti olevan siinä 15 kilowatin kieppeillä. Sitten lähdettiin takaisin kotiin päin, niin taas siellä täydellä akulla hotellilta. Ja ajattelin, että pidetään sitten lataustauko taas siinä Pärnyssä. Ja melkein olisi pystynyt Tallinnaan vetämään. Niin lämmintä oli ilma, että tosiaan jos 300 kilometriä alkoi se range lähentelemään, niin ehkä 20 kilometriä olisi jäänyt auki Tallinnaan, niin turvallista oli siellä Pärnys sitten ladata. Keskikulutus sieltä Riikasta Pärnyn ja oikeastaan Tallinnaan asti oli 17,3 kilowattia. Eli mun mielestä meni aika mukavalla, kun ottaa huomioon, että siinä on pitkät pätkät kuitenkin 90 aluetta ja 100 aluetta. Ja paikallinen liikennekulttuuri on semmoinen, että aika paljon ajetaan ylinopeutta ja itsekin halusi kuitenkin pysyä liikennevirran mukana, niin kovempaa ajettiin kuin mitä niin kuin nopeusrajoitus salli. Ei nyt isoja ylinopeuksia kuitenkaan tietenkään. Joo, se välilataus oli tarkoitus siinä Pärnussa pitää. Näin tehtiinkin, mutta jälleen kerran se mittari, mitä mä ajattelin käyttää, niin oli varattuna. Että jouduin siirtymään sinne hotellin lähettyville lataamaan. Mutta siinä kävikin hyvä tuuri sitten, että siinä oli oikein mukava ruokapaikka vieressä, niin syötiin ja sen aikaa ladattiin autoon, niin ei mennyt tavallaan yhtään aikaa hukkaan siinä hommassa. Siellä lataus ei ollut kuin jotain 25 kilowatin kieppeillä, mutta sitten mä huomasin syyn, mistä se johtui, niin se johtui siitä, että siinä latauspisteellä niin yhteenlaskettu teho näytti olevan 50 kilowattia ja siinä oli Tesla
toisessa narussa kiinni, eli se jako meille kahdelle sen virran, niin siitä ei voinut hirveästi johtopäätöksiä vetää. No sitten vielä tosiaan, kun Tallinnaan päästiin, niin ajattelin, että pääsee sitten suorilta kotiin, niin otetaan varmuuden vuoksi sieltä Nesteen latausasemalta hieman virtaa lisää, niin sehän oli tosiaan lämmin päivä, lähellä 15 kun oltiin, niin latausteho nousi aika nopeasti sinne yli 40 ja kävikään se 4-5 siinä Nesteellä. Eli siihen 50 kilowatin kieppeelle aletaan pääsemään, kun lämpötila alkaa olla 15 astetta. Mutta silloin kun se lämpötila on siinä 4 asteen kieppeellä tai vähemmän, niin ne lataustehot jää oikeasti aika vaatimattomiksi. Mielenkiinnolla odotan nyt, että minkälainen vastaus sieltä Herinilta tulee, että pystytäänkö sille latausnopeudelle jatkossa tekemään jotain. Itse vähän pelkään, että se on hieman alitehoinen se akun lämmitin, että se kyllä varmaan auttaa niin kuin pitää auton liikkeellä, mutta latausnopeuksia se ei älyttömästi nosta. Katsotaan, miten tässä käy. Kiitos jälleen kerran katselusta. Peukuta, jos tykkäsit videosta. Ja laita ihmeessä kanava tilaukseen, jos nämä mun MG5-seikkailut kiinnostaa. Eipä muuta kuin seuraavaan kertaan. Moi! Electric vibe, silent streets, no gas, zero emissions. Futuristic vision, from city blocks to highways, on a mission. MG5, electric dreams alive. Zooming through the city, feeling so alive. Battery power beast, sneaky clean. MG5, the future city.